Niin, siinä on varmaan mun mielestä niin kuin suurta muutosta, jos katsotaan koko kautta, niin ei edes ole tapahtunut. Et enemmänkin KuPSilla on viime vuoteen verrattuna käynyt se, että se semmoinen vahva kontrolli perustuva pelitapa on edelleen ollut siellä ihan ok. Mutta viime vuoteen verrattuna sieltä on puuttunut se, että se kontrolli ei ole ollut niin vaarallisilla alueilla ja KuPS ei ole pystynyt luomaan niin paljon uhkaa kuin viime vuonna. Et KuPSillahan on maali odottamien nähden esimerkiksi, niin mun mielestä he on niin kuin ylisuorittanut maaleissa ja pisteissä. Eli tarkoittaa sitä, että KuPS on ollut kuitenkin hyvin tehokas monesti sitten, että kun on ollut paikkoja. Näin he onnistuivat alkukauden ja kesän raapi pisteet pelistä toiseen. Toki sinne mahtui joukkoon muutama niin kuin tämmönen peli, mikä muistutti sitä viime kauden semmoista ilotulitusta, että siellä monipuolisesti hyökättiin ja muuta. Mutta on siinä myös se, että myös vastustajatkin on tälle klassisesti vähän niin kuin oppinut sen, että okei, KuPS on nyt tämmöinen joukkue, että tätä joukkueet vastaan meidän pakko pelaa tosi konservatiivisesti. Ja nyt niin kuin me nähtiin esimerkiksi tämä Haka-ottelu, Haka tosi, tosi sitoutuneesti ja kurialaisesti tuli puolustaa sinne Kuopioon. Ja KuPS ei yksinkertaisesti löytänyt riittävästi niitä keinoja, miten murtaa se Hakan puolustus. Mutta tämä liittyy myös niihin pelaajatyyppeihin ja siihen näihin haasteisiin, mistä mäkin olen puhunut tällä kaudella. Eli KuPSilta ei tänä vuonna löytynyt sitä samaa esimerkiksi syvyysjuoksui tätä pelaamista, murtautumista. He ei ole saanut sitä vastustajan muotoa riittävästi liikkeelle, ehkä niin kuin syvyyssuuntaan, eikä ole riittävästi aloitteet linjantaa tullut niin kuin oikeaan aikaan. Kyllä niitä vieläkin tulee, mutta ne on sitten ehkä semmoisia, että niissä hetkissä, kun joku tekee niitä aloitteita, niin sinne ei oikein ole mahdollista pelata. Eli ei ole sitä samaa hyvää ajoitusta ja hyvää usean pelaajan yhteistyötä ollut näissä tilanteissa, mitä esimerkiksi viime vuonna, että KuPSilla oli useampi pelaaja menossa esimerkiksi linjantaa ja se niin kuin repi sen vastustajan muodon monesti aika kappaleeksi. Ja vaikka KuPS ei välttämättä sit niistäkään olisi ehkä saa läpisyöttöä omille, niin sit siinä oli aina muita pelaajia heti kakkospalloissa. KuPSilla oli tosi monipuolista se, että oli se kontrolli, mutta oli myös se nopea hyökkäys. Ja nyt niin kuin KuPS on liian usein tyytynyt Haka-pelissäkin, niin se on ihan kivaa ja turvallista se, mutta että kun olisi nopeita lähtöä mahdollista tehdä, niin monta kertaa esimerkiksi Ikauniaksi tyytyy syöttää rauhassa poikittain ja sitten vaihtaa puolia. Ja totta kai se on hyvä, että se pallo pysyy omalla joukkueella ja Haka joutuu tietty siinäkin juokseen ja tulee alas, mutta sitten siinä on KuPSilla aina se 8-9 pelaajan blokki vastassa ja Haka teki sen riittävän hyvin, että mitään niin dramaattisen vaarallista ei päässyt tapahtumaan. Enemmänkin Haka oli sitten siinä ottelussa, joka oli jopa aika lähellä maalintekoa. Valkari on tietty sitä yrittänyt korjaa ja tämä Gabriel Bispon rooli, mistä on kauden aikana puhuttu myös, niin tämä nyt on ollut yksi semmoinen lääke, että Bispo on sitten tuonut kyllä vauhtia siihen ja pystynyt omalta osalta, mutta että hän on kuitenkin yksi kaveri tai yksi pelaaja, eikä hän kaikkea pysty kuitenkaan tekemään. Jos ajatellaan, että hän on niin koulutukselta enemmän puolustava keskenttäpelaaja, niin tämä on sillä ollut aika erikoinen. Hänestä on niin kehkeytynyt yksi KuPSin vaarallisimpi hyökkäyspään pelaajia. Eli kyllä mä uskon, tai tiedän, että Valkari tiedostaa nämä asiat ja muut ja on yrittänyt miettiä, mutta yksinkertaisesti siitä tämän hetken ryhmästä ei ole nyt löytynyt lääkkeitä siihen, että yhtä lailla joku Filip Valensic niin on ollut niin kuin aika vaisu sitten, että ei ole saatu siitä irti, mitä ajateltiin. Ja Valensichan niin kuin teoriassa olisi just nimenomaan tämmöinen pelaaja, joka voisi auttaa näissä tilanteissa. Se on hyvä kysymys, koska mä en tiedä, onko Valkari sitten kuitenkin tietoisesti valinnut sitten, että valitsee semmoisia pelaajia, että kyllähän hän pystyisi valitsemaan ehkä hyökkäävämpiä avauskokoonpanoja, hyökkäävämpää muotoa ehkä hyökätä, mutta sitten ajatuksena mahdollisesti se, että sitten siinä voi käydä huonosti, että vastustajat rankaisee sitten toiseen päätyyn. Esimerkiksi
hakaa vastaan, niin Kupsilla oli sitten tosi hyvä kontrolli alaspäin sitten, että he pystyivät hyvin kontrolloimaan palloa. Heillä oli yli 70% pallonhallinta ensimmäisellä puolella, Haka ei päässyt mihinkään, Irvin ei päässyt mihinkään. Niin varmasti oli yksi pääteema Valkarilla kuitenkin se, että Irvin pysyy kurissa ja että Hakan nämä vaarallinen kärkipään pelaajat, ketkä sitten kimpasi Irvinin kanssa näitä hommia ratkoa monesti, niin pyritään välttämään niitä Hakan vaarallisia nopeita hyökkäyksiä. Mutta isommassa kuvassa, niin onko se sitten kans tämä, että ei ehkä sit saatu sellaisia pelaajia tämän kauden joukkueeseen, mitä olisi haluttu. Että viime vuonna oli Rangel ja ylhäällä oli tota muitakin tämmöisiä nopeita vaarallisia pelaajia, jotka nyt tänä vuonna ei sit jatkanut tai lähti muualle niin näiden tilalle ei nyt sitten löytynyt oikea ketään. Et viime vuonna Valkari hienosti käytti tätä omaa joukkuettaan sit just näissä, että saattoi aloittaa jollain avauksella ja avauskokoonpanolla saattoi vaihtaa kolmekin pelaajaa puoliajalla ja muuttaa ihan kokonaan sen ajatuksen ja systeemin ja etenemisen, että millaista etenemistä halutaan. Että tänä vuonna sitä on nähty kuitenkin ehkä vähän vähemmän, eikä niitä variaatioita on ollut ehkä niin paljon käytössä kuin viime vuonna.